Joo, eli tervetuloa mun uuden kanavan pariin. Mun nimi on Tero ja tällä kanavalla tulee olemaan ihan laidasta laitaan videoita, pääasiassa aika lailla storytime painotteisia. Ja nyt mä haluan heti kärkeen kertoa yhden storytimen, joka on vaikuttanut aika pahasti mun elämääni vuosien varrella. Eli tää tapahtui vuonna 1998 tarkalleen ottaen 14. ja 15. päivän välisenä yönä. Eli mä olin tossa justiin 13. päivä elokuuta täyttänyt 16 ja seuraavana päivänä sitten olin ajelemassa mopolla tonne yhden kaupan pihaan, missä me aina pyörittiin, ja mä näin siinä sitten matkan varrella, törmäsin pariin kaveriin. Toinen oli semmonen, jonka mä olin tuntenut 6-vuotiaasta asti ja oltiin käyty koko peruskoulu samaa luokkaa, ja toinen kaveri oli sitten vähän nuorempi, että se oli vuoden nuorempi, että se ei ollut vielä täyttänyt 15, ja tää mun vanha luokkakaveri oli hommannut sitten naapuriltansa kevarin siinä lähiaikoina, ja ne oli sitten kusettanut tää kaveri mutsilleen, että se menee tän kyytisolleen kaverin luo vähän fiksaamaan sitä, kun se asui siinä, tai ne taluttaa sen siihen, kun se asui siinä lähellä, ja no eihän ne mitään ollut mennyt fiksaamaan, ne oli lähtenyt ajelemaan ja ne oli jo päivän siinä ajellut, ja mäkin siinä sitten, kun juteltiin, niin heitin siinä jokilla, kun se nyt siinä pelkäs vähän poliiseja, niin mäkin heitin, että ei niinku kortitta ajoista tuu sakkoja, että ei niistä edes siirry-kortti, ja se siinä sitten, että no eihän hän sitten ikinä edes korttia ajakkaa, heitti, ja no ei siinä mitään, me jatkettiin matkaan omiin suuntiimme, ja mä menin sitten sinne kaupan pihaan, ja siinä se ilta vierähti, ja sitten siinä meillä oli hauskaa siinä muiden kavereitten kanssa, kun johonkin vaiheessa iltaa tuli joku poliukko sinne niin pyörimään, niin me poltettiin sen hiuksia, ja no sitten yksi kaveri, joka oli mökillänsä, niin soitti, että se oli saanut sen isosiskolta puhelun. Sen isosisko oli mennyt autolla perässä, että se tunsi tämän kyytissä olleen nuoremman kaverin, ja se oli sitten, ne on ajanut niin prätkällä kolarin ja vähän huonommin käynyt vissiin, ja no siinä sitten lähdettiin etsimään paikkaa, että kun tiedettiin vain, että Hutskilla on tapahtunut, mutta ei sen kummempaa tarkempaa paikkaa, niin yksi kaveri lähti mun mopolla ja mä lähdin toisesta suunnasta ja mä lähdin kävellen sitten, ja no sitten ensiksi mä kuulin, semmoisia kerrostaloja siinä tiellä, ja mä kuulin, että mun nimeä huudetaan sieltä yhden talon pihasta, ja se kuulosti niinku tältä mun kaverilta, tältä kuskilta, ja mä ajattelin, että no ei sille ole käynyt kuinkaan, että ei sinne nyt varmaan pahasti ole käynyt, ja no sitten se huuteli ja sieltä kysyi sitten heti suoraan, että oliko se tää kaveri, niin mä tajusin, että no okei, ettei se olekaan tää, että se on yksi toinen kaveri, joka asuu siinä niin, että joka oli yläasteella mun kanssa samalla luokalla, niin sitten kun päästiin sinne tapahtumapaikalle, niin sinne oli porukkaa ja kerääntynyt. Siinä sitten selvisi, että on vähän pahemmin käynyt, että kuski on ilmeisesti menehtynyt. No seuraavana päivänä sitten sai varmuuden siihen, että tosiaan, että kuski on menehtynyt siinä niin, ja tämä apukuski tai tämä kyytis oli, ja sitten se oli vielä viikon sairaalassa, vaikka 2 viikkoa siitä meni ennen kuin se kuoli sitten, että siinä meni niinku 2 kaveria samalla kerralla, ja se oli niinku semmonen tapahtuma, että sitä mä en unohda ikinä. Eikä varmaan kyllä moni muukaan meidän kaveripiirissä unohda sitä tapahtumaa niinku ikinä. Siinä niinku moni on varmaan
yksikin kaveri, joka oli ollut puoli tuntia aikaisemmin hypännyt pois kyytistä, niin sekään varmaan niinku ei hevillä unohda, että sekin olisi voinut olla siinä niin kyytissä. Mutta se on niinku, pitää ottaa huomioon, että pojat oli vähän lähtenyt turhaa pelleilemään ja ne oli semmoisen pysäköidyn pakettiauton perään törmännyt. Mä tiedän, että se oli huonosti parkissa tai semmonen pakettiauto, se oli vähän siinä huonosti, kun se oli ajotiellä, autotiellä, pyörätien, kävelytien reunassa. Että mä meinasin itsekin mopolla monta kertaa siihen törmätä ja pojilla on ollut vauhtia vissiin niin paljon, kun se pyörä 125 kulki siinä, niin sitten oli käynyt niin, että se oli todella pahassa kunnossa. Se pakettiauton perä oli aivan läjässä ja prätkä oli aivan solmussa siinä, niin mutta siinä oli kestämistä kyllä niinku, ja tolla lailla, ettei se niinku ikinä unohdu, vaikka siitä on nyt ei ole pian 19 vuotta aikaa, mutta edelleen muistaa sen kuin niinku eilisen päivän. Eipä mulla tässä sitten sen kummempaa, katsotaan sitten mitä mä keksin seuraavalle videolle. Näitä storytimeja tulee olemaan jatkossakin, niin vaikka kuinka paljon näitä on sattunut ja tapahtunut vuosien mittaan.